Olemme täällä Valtakadulla vanhassa arvokkaassa rakennuksessa, jonka raumalaiset viimeksi muistavat poliisilaitoksena. Nyt järjestyksen valvojien häivyttyä ilmeisesti tämän talon valtaa villi ja vapaa taide. Niin, taitaa käydä kyllä vaan. Tämä on nyt nykyisin aukeaa Lönnströmin taidemuseona 13.6. Ja talosta on tulossa mihin käyttöön? Tämä on taidemuseo, jossa järjestetään vaihtuvia näyttelyitä, erilaisia muita kulttuuritapahtumia, kuten konsertteja ja performance-esityksiä ja vähän video- ja elokuvailtoja ja kroki-iltoja, elävän mallin piirtämistä ja kaikkea mahdollista, mitä nyt taiteisiin kuuluu. Millaista linjaa Lönnströmin taidemuseo aikoo vetää näyttelyvalinnoissa? No, tänä kesänä me aloitamme 4 tällaisella kevyellä kesänäyttelyllä, jotka varsinaisesti eivät vielä ole tätä meidän tulevaa pyörivää näyttelyohjelmistoa. Mutta nyt meillä on esillä kesän aikana valokuvia ja pieni näyttely Lönnström-yhtiöiden historiasta. Ja sitten tämä Tleestis-istuma käy istumaan tuolinäyttely, jonka materiaaleja nähdään tässä ympärillä. Mutta syksystä alkaen, jolloin sitten tämä varsinainen näyttelyohjelma pyörähtää käyntiin, meillä tulee olemaan esillä nykytaidetta, kaikenlaisia tapahtumia, video, performanssi, tanssiesitykset, musiikki, kaikki poikkitaiteelliset tapahtumat tulevat myös olemaan ohjelmistossamme. Museon taustalla löytyy säätiö. Tarkoittaako se sitä, että teidän tarvitsee piutpaut välittää kulloistenkin kunnanisien kulttuurimielipiteistä? No, en tiedä piutpaut, mutta taloudellisesti me ollaan itsenäisiä. Eli säätiö on rahoittanut tämän rakennushankkeen ja tontti ja talo on meidän omaa säätiön omaisuutta. Ja myöskin toimintaraha toistaiseksi tulee säätiön puolelta, että valtion ja kunnan avustuksiin me ei vielä kuuluta. Ja tänne on tulossa myös videohuone. No, se tarkoittaa varmaan tätä videoteekkiä, mistä mä oon joskus puhunut. Eli täällä talossa aina mahdollisuuksien mukaan, silloin kun jotain huonetta ei tarvita näyttelytilana, niin voidaan pystyttää tämmöinen videoteekki, eli videokirjasto, jossa ihmiset voi tulla selaamaan, ei nyt kirjoja, vaan videonauhoja ja katsoa niitä televisioruudusta. Ja sitten joskus niitä koosteita ja dokumentteja ja taidevideoita voidaan esittää myöskin videoprojektorin avulla isolle valkokankaalle. Kuinka paljon teidän tarvitsee välittää kävijämääristä? No, tietysti toivomme mahdollisimman suuria kävijämääriä, ja onhan se tavallaan yksi mittari mitata meidän suosiotamme ja näyttelyiden suosiota, mutta ei se kaikkein tärkein ole. Mutta uskoisin, että varsinkin näin alussa, jolloin avataan ihan uusi museo, niin kävijämäärät tulevat olemaan ihan mukavia. Raumallahan on jo taidemuseo. Alkaako tässä nyt kilpailu ja kädenvääntö Rauman taidemuseon kanssa? Ei ala kilpailu, me aloitetaan yhteistyö. Me ollaan jo paljon puhuttu kaikenlaisista yhteishankkeista ja tämä 13. päivä kesäkuuta Norttamon syntymäpäivä on myöskin yhteistyössä järjestetty kaikkien kulttuurilaitosten kanssa ja kovasti me ollaan Rauman taidemuseon kanssa suunniteltu yhteisiä projekteja, yhteisiä hankkeita ja koko tämän Rauman kulttuurin elvyttämistä tai innostamista ja kaikkea, mitä me voidaan todella yhdessä tehdä Rauman kaupungin alueella. Ja ehkä joku näyttely niin, että heillä on puolet näyttelyä ja meillä on toinen puoli näyttelyä, että ehdottomasti yhteistyötä, mutta myöskin Porin kanssa ja muiden museoiden kanssa Suomessa ja vähän ulkomaillakin. Tänä päivänä käydään kovaa arvokeskustelua. Arvot on uudelleen puntarissa, kun rahat ei kaikkeen riitä. Mitä mieltä sinun mielestäsi on perustaa uusi taidemuseo? No, se on varmaan aika poikkeuksellinen asia lamakauden Suomessa, mutta minun mielestä nyt just kannattaisi panostaa nimenomaan henkisiin arvoihin, tarjota ihmisille tekemistä ja mielen virkistystä näin ankeina aikoina. Sunnuntaina taidemuseona avattavan Rauman raatihuoneen alkuperäinen rakennuttaja oli konsuli Vladimir Sofronov. Toimittuaan aikansa asuntona ja hotellina rakennus siirtyi 20-luvulla raastuvan oikeuden ja poliisilaitoksen käyttöön. Edellisvuonna Teresia ja Rafael Lönnströmin säätiö osti kiinteistöt ja saneerausurakka alkoi arkkitehti Markus Bernoulin johdolla. Yksi museon kesänäyttelyistä kertoo valokuvien avulla rakennuksen korjaustöiden vaiheista. Päärakennuksessa ja piharakennuksessa on näyttelytila yhteensä yli 600 neliömetriä. Vanhojen sellien kalteri- ja peltiovet on säilytetty ja osa putka-asiakkaiden hengentuotteista, graffiteista on jätetty seinille. Entinen ullakko on korjattu kolmanneksi näyttelykerrokseksi. Ullakon akustiikka on säädetty elävän musiikin esittämiselle sopivaksi.
Kesän tuolinäyttelyssä voi ihmetellä tunnettujen raumalaisten lempiistuimia. Mölli Keinosen ja Pentti Koivun lisäksi näyttelyyn ovat tuolinsa tuoneet monet raumalaiset kulttuuripersoonat. Kaikki muutkin raumalaiset ovat vapaita tuomaan lempipallinsa osaksi näyttelyä.